Joo, tuli tämmönen puutarhapumppu hankittua, niin pitäis mitata minkä kokoiset liittimet tähän tulee ja sama tuonne, että pitäis käydä ne hankkimassa. Sit vois kokeilla laittaa sen tuohon kaivoon pumppaamaan vettä tuonne kasveille. Joku 3 senttiä on näköinen tämä, eli mitä se nyt tekee sitten vähän reilu tuuman. Joku se 1,2 tai jotakin sitten. Kuitenkin semmonen tarvittaa ja sitten siihen se tuumainen letku pitää saada kiinni. Ja sitten tarvittaa vielä toinen tuumainen letku, että meillä on vain yksi semmonen. Niin saa sit molempiin suuntiin lähtemään yhden. Ei kehtäisi katkaista tuota yhtä, kun lyhenee sit kuitenkin niin paljon. Otetaan Volvo käyntiin ja pitäis vielä tankatakin tämä. Ei voi mitään. Tää pysähtyy tankille sitten matkalla ja katsoo sitten löytyisikö Prismasta tai mistä noita sopivia liittimiä. Jos ei löydy, niin sit käydä puuilottua, kun mä nyt kaikki läpi. Mutta tuohon kärriinkin jos löytyis tuo se lukkohomma tuohon vetoaessaan, niin olisi ihan hyvä. No niin, sinne meni taas pussillinen koliko S-ryhmälle. Takkasin ABC:llä ja 120 meni ja 2193 oli dieselin litrahinta. Ei tullut ihan täyteen, vaikka mittari näyttääkin tuolla, että se olisi täynnä, mutta range on 985, niin se kyllä olisi täydempi. Tai enemmän, jos tuo tankki olisi ihan tapöä täynnä, että eikä se katkaisu sitä polttoaineen tuloa silleen, että niinku yleensä itse tankkaa. Niin kauan, että se pysäyttää itse sen, että on tankki täynnä, mutta joo, kyllä tälläkin nyt jonkun aikaa ajelleen. No niin, tulikin taas vähän suunnitelman muutoksia. Ostin koko nauen pumpun, kun olisi mukava saada se tihkukastelujärjestelmä toimimaan mahdollisimman nopeasti. Niin nää olisi maksanut 80, jos olisi ostanut 2 letkua, jotka käy näihin, kun meillä ei ole yhtään itse asiassa. Ja sitten siinä olisi semmonen juttu, että niille ei olisi adapteria siihen tihkukasteluletkuun. Pumpu voisi näitten kanssa laittaa sitten myyntiin. Vähän persestä, mutta minkä sille voi. Että alun perin miksi meillä nyt ei pumppua ollut, niin on kun ne jostain syystä on joka vuosi hajonnut ne, mitä meillä on aiemmin ollut. Eihän tääkin oli 35 € Tokmannilta, mutta tässä luvattiin suurempaa nostokorkeutta kuin siinä kalliimmassa. Niin otin sitten tämän, että katsotaan jos se olisi ihan pätevä. Mut sitten mikä oli mielenkiintoinen, kun tässä on Raatekankaan Joensuun Prismassa niin tuo Spar nykyään, niin ei tämmösiä Spar-burgereita lämpimässä vitriinissä, niin otin siitä 3 € burgeri. Katsotaan millainen tää on. Lätty. Mitä sieltä löytyy? Sipulia ja juustoa ja sitten jotakin kastiketta. Katsotaan. Ihan ok tälle niinku, että saat kaupasta lämpimän snacksia. Ei nyt mikään niinku terveysruokaa on, mutta ihan hyvä. Siinä on juomat. Joo, pitää syödä tää burgeri ja lähtee sitten ajamaan kotiin. No niin, nyt ollaan pihassa. Pitää ruveta kohta nurmikota ajamaan. Tuo puoli pihaa on ajettu, mutta tuota ei vielä kerennyt ottaa eilen, niin pitää se ottaa. Enpä muuten muistanut tuota lukkoa etsiä ollenkaan, mutta pitää se katsella sitten joku toinen kerta. Kun kolahtaa, niin sit vähän taaksepäin. Piti käydä vielä yksi asiakaspalautus hakemassa. Tuolta saa sähköpotkulautojen ja pyörien ja muiden varaosia. Ne lähtee omasta varastosta täältä Joensuusta ja sitten ajoneuvot lähtee EUsta ja osa Suomesta ja näin. Niin ei kun tilaamaan. On muuten myynnissäkin tää yritys sitten, että mut sillä on mahdollinen ostaja löytynyt, niin mut saa silti ottaa yhteyttä jos kiinnostaa. Avataan tää laatikko kätevästi tässä keittiön liedellä, niin päästään tekemään palautus. Vahvaa teippiä käytetty tähän. Sehän ei tietenkään huono juttu yhtään. Tää on kyllä sen verran terävä tää Letermani, että se menee vahvistakin ihan naurettavan helposti läpi. Palautuslomake, lähetyslista ja tässä on rengas.
Täytyy sitä melkein vähän putsailla. Ja sit se varmaan ihan hyvä. Se on geelirengas, siellä on geelit, niin se estää sitä vähän puhkeamasta. Tässä on varastolle lähtevä laatikko mulla kotona, niin laittaa sen siihen päälle, niin huomenna on tarkoitus käydä varastolle, niin se lähtee sitten mukaan. Nyt voitais tehdä palautus. No ja tuosta palautus käsitelty. Palauta liigasuoritus. Tallenna. No. Elikkä tässä on sitten toinen verkkokauppa, mikä on mulle itse asiassa parin kaverin kanssa. Täältä löytyy kaikkia kodinkoneiden osia. Voi käydä tilailemassa, meillä on aika nopeat toimitukset ja oikeastaan niin kuin mitä tahansa vaan tulee mieleen, niin kaikkea pystytään toimittamaan. On pesukoneiden osia, on kaukosäätimiä ilmalämpöpumppuihin, pesukoneisiin poistopumppuja, Dysonin osia löytyy. Ja siis oikeastaan saadaan, sit meillä on kärsäreihin osia ja mokkamastereihin löytyy täältä alkuperäistä ja tarvikeosaa. Ja näissä missä on keltainen pallukka, niin niissä on vähän pitempi toimitusaika, mutta nämä kaikki vihreät mitkä on, niin ne lähtee suoraan meiltä varastolta, niin niissä ei kauaa kyllä mene, ne on yleensä ihan parissa päivässä, ellei seuraavana päivänäkin jo perillä. No joo, nyt voitais raivata nämä täältä pois vielä. Kaataan ne liiteriin sitten. Ja voitais keittää kahvit tässä vaiheessa. Sitten voitais lähteä sitä nurmikkoa ajelemaan. Joo, en tiedä yhtään tuleeko tästä kiinnostavaa video tai mitään. Ajattelin kokeilla tehdä jotakin ja sit vois jatkaa, jos tää tuntuu kivalle. Ja jos ei, niin sitten ei jatka. Mutta otan kahvien tippuun ja laitetaan Letermani takaisin koteloon, niin ei kukaan satuta itteensä vahingossa siihen. Sillä väliin kun kahvit tippuu, niin voitais unboxata tämä. Siinä on tämä osa. Tää onkin ihan erilainen pumppu mikä meillä on. Tässä on ihan kaikki tämmöset siistit systeemit. Meillä on noita Motonetin pumppuja ollut. Ne on hajonnut joka vuosi. Joo, sitten saatu vähän elvytettyä sillä, että on avattu ja pyöräytetty se käyntiin ja laitettu sitten kaivoon, mutta nyt ei sekään enää auttanut. Niin testataan nyt tällaista. Samaa Kiinatavarahan nämä varmasti on kaikki, mutta tää nyt on vähän eri mallinen kuin mitä ne on meidän aikaisemmin. Jospa tää olisi sitten parempi. Pääsi, että sillä nyt tämän kesän meni. Sehän tää kallis ollut, 35 €. 400 wattia tehoa, nostokorkeus 7,5 metriä, upotussyvyys 7 metriä. Virtajohto 10, joo. Kahvit onkin kiehunut, niin juon kahvit tässä ja voitais niin sitten ajaa nurmikoita ja pitää tuossa varmaan iltasella asennella tuo, niin saadaan kasveille vettä sitten menemään. Siellä on koiran ruoat sulamassa. Käy vähän katsomassa mitä se meidän koira sanoo. Niin siinä on ikkunalla pötköttelemässä. Niin. Ikkunalla pötköttelemässä. Siinä onkin hyvä katella ulos ja huutaa välillä naapureille ja sit niin, siinä on mukava. On hyvä paikka siinä. Semmonen meidän kamukoira, niin. Siinä on komposti, pitäisi levittää tuohon pellolle. Vähän kärkki. Katsotaan, oliko meillä tänään vielä tarkoitus istuttaa nekin perunat sitten tuonne yhdelle pellolle. Ihan kuokkahommina, niin on meillä 10 kiloa Timo-merkkistä perunaa. Joo, tää kärri pitää siirtää nyt tästä pois tieltä, kun ruvetaan nurmikoita. No niin. Siellä on laitettava Arienssi laulamaan ja tää avaimet tänne ja samoin myös tuo avaimet ja lähdetään katsotaan, että öljyt on kunnossa. Joo. Ja ilmanputsarin pitäisi näyttää ihan, se nyt ihan tarpeeksi siisti tähän. Täytyy se putsailla sitten jossain vaiheessa. Tässä nyt ihan hirveetä ajamista, kun tää alue täältä ja sitten tuo etupuoli tuolta. Siinä on Husqvarna, siinä on vielä tämä ohjausvaijeri löysällä. Sitä ei saa tiukalle siihen, se joka kerta antaa periksi, että siihen täytyy tilata uusia. Sitten putsata siistiä ja laittaa se myyntiin, tai jos tuntuu, että haluaa pitää itselle, niin miksei, mutta kyllä tuolla on niin paljon nopeampi tehdä, vaikka etuleikkuri on aina etuleikkuri, mutta kyllä tää niinku silti vie voiton, että kyllä ärsyttäisi, jos pitäisi tuolla ruveta ajamaan. Etenkin kun tuo on noin pieni R111B, se on vähän pieni tähän meidän pihalle, siinä on tää
85 senttinen tuo leikkuupöytä eli 2 terällä ja näin. Tuossa on 107 senttinen ja sit kun se kääntyy tuolla noilla vivuilla paikoilla ja tälleen, niin on kyllä tosi kätevä. Tunteja on 362. Olikohan 357 vai 8 kun se tuli meille. Ei se ole kuin pari viikkoa vasta ollut. Joo, laitetaan koneen laulamaan. Siitä vähän kaasua, ryyppy. Käsijarru pitää olla ylhäällä. Joo, tähän piti nauhoittaa puheen erikseen, kun yritin tuossa samalla selitellä kun ajaa. Ei se ääne kuulunut oikein tuosta ruohonleikkurin äänen yli, niin pakko äänittää sitten jälkikäteen. Mutta jospa tää nyt ihan pätevä olisi näinkin. Katsotaan sitten seuraavalla ajolla, että saisiko nuo asetukset vähän paremmin. Yhdellä kädellä pikkasen haastava oli ajaa, kun yritin samalla pitää tuota kameraa kädessä. Ottaa tuo kärri tähän perään. Helpostihan tuo lähti tulemaan, ei tuossa ollut mitään ongelmaa ja aika kevyelle tuntui perässä. Noilla vivuilla aika helppo ohjatakin ja sitten peruuttaessa varsinkin niin tosi helppo niin ohjata sinne minne haluaa kärrin saada menemään. Että jos vaikka jotain pieniä kuormia tarvitsisi pihalla siirrellä tai kärriä ja muuten, niin kyllä tällä olisi aika kätevä siirtää. On se vekkulin näköinen yhdistelmä. Joo, sitten lähdetään ajamaan nurmikoita ja pitää käydä hakemassa GoProa, että sen saa rintaan kiinni, niin saa vähän paremmin kuvattua tätä ajamista. Eli tässä leikkurissa valitaan tuo leikkuukorkeus sille, että painetaan jalalla tuota leikkuupöytää ylöspäin ja sitten säädetään tuosta rullasta leikkuukorkeus mihin halutaan leikata ja sitten päästetään jalalla irti. Melko kovasti tällä pystyy ajaa leikatessakin, mutta kyllä se leikkuun jäljessä näkyy. Jos on semmonen melko siisti nurmikko, että ei ole hirveästi voikukkaa tai muuta, niin silloin pystyy ajaa aika kovastikin ja tulee silti ihan siisti leikkuun jälki, mutta jos on yhtään voikukkaa tai muuta sellaista vähän sitkeämpää kasvia, niin sit se vaatii ainakin 2 ajokertaa. Täällä marjapuskien välissähän tää on pikkasen ahas tietysti, kun tää on näin leveä ja iso muuten, mutta niin kuin videolta näette, niin hirveästi ei tuu varoittunutta pensaita, että meille tärkeintä, että tuo nurmikko tulee ajettua ja pensaita on kuitenkin sen verran, että saa sieltä marjaa ihan riittävästi, vaikka ne vähän reppeytyykin tuossa, että vois sieltä muutamia marjapensaita tietysti karsia pois välistä, niin saisi vähän laajemman tuosta alueesta, mutta ei nyt ainakaan toistaiseksi vielä ruveta siihen. Tässä on sitten sellainen väli, että tuo luomupuu ja marjapuskan välistä ei mahdu ollenkaan menemään, niin se täytyy sitten ottaa joko työnnettävä ruohonleikkuri hankkia sitä varten tai sitten trimmerillä vaan vetää sitä aina. Mutta sitäkään nyt ei tarvitse välttämättä joka kerta tehdä, kunhan saa tämän pääalueen tästä ajeltua. Sitten tässä on meillä romahti kasvihuone, niin pohja tavallaan, että siinä on kasvulaatikot, niin me laitettiin niihin muutamat taimet nyt ja ei tälle vuotta tule sitten kasvihuonetta ollenkaan. Tässä näkyy ne kasvihuoneen runkoputket, mitä oli alumiiniset, mitkä meni siinä. Lumihan se painoi sen kassaan ja muovit repeisi ja näin.